Euroopassa ja Suomessakin kärsitään tällä hetkellä polttoaineiden, bensan ja dieselin ja sähkön poikkeuksellisen kovista hinnoista. Perussuomalaiset teki aiheesta välikysymyksen, johon kokoomus ei voinut yhtyä, koska olemme talousvastuullinen puolue. Emme voi tuosta vaan vähentää valtion verotuloja satoja miljoonia tai vaikka miljardeja, ja koska otamme ilmastonmuutoksen vakavasti. Asia oli esillä eduskunnan kyselytunnilla jo joulukuun 9. päivä, ja silloin hallitus suhtautui asiaan ylimielisesti. Valtiovarainministeri ja keskustan puheenjohtaja Annika Saarikko sanoi, että ihmisethän voivat mennä sossun luukulle, jos eivät rahat riitä esimerkiksi talon lämmittämiseen. Annika Saarikon kylmäkiskuisuus oli siinä mielessä yllättävää, että nämä kovat hinnat ne aiheuttavat ongelmia nimenomaan tuolla maaseudulla ja syrjäseuduilla, missä on pitkät välimatkat ja oman auton käyttäminen välttämätöntä. Toisaalta hallituksen kylmäkiskoisuuden ymmärtää, koska hallituksen piirissä on aikaisemmin sovittu jo lisätoimista, muun muassa jakeluvelvoitteen osalta, jotka tulevat pahentamaan tilannetta. Onneksi eilen oli jo vähän eri ääni kellossa kyselytunnilla ja ministerit lupasivat, että he tarkastelevat nyt tätä tilannetta. Saa nähdä, miten onnistuvat, koska vihreät tietysti haluaa pitää kiinni siitä, mitä hallituksessa on aikaisemmin tältä osin jo sovittu. Kokoomus on jo viikko sitten esittänyt oman 7 kohdan listansa tilanteen helpottamiseksi näiden ihmisten osalta. Ensinnäkin esitämme, että verotuksessa työmatkakuluvähennystä korotetaan. Toiseksi esitämme kuljetusalalle niin sanottua ammattidieseliä. Ja kolmanneksi esitämme, että sähkön siirtohintoja edelleen alennetaan sillä, että sitä koskevaa sääntelyä kiristetään. Aivan toinen asia. Nimittäin eilen torstaina valmistui sisäministeriön selvitys ja ehdotus siitä, miten 3000 laittomasti Suomessa olevaa turvapaikanhakijaa kertaratkaisulla laillistettaisiin. Ja ministeri Krista Mikkonen vihreistä asettui tukemaan tätä ehdotusta. Ensinnäkin kiinnitän huomiota kielenkäyttöön. Eilisellä kyselytunnilla ministeri Mikkonen sanoi moneen kertaan, että kyse on ihmisistä, jotka ovat olleet Suomessa 5-6 vuotta ja joita ei voida palauttaa. Miten niin ei voida? Kyse on ihmisistä, jotka eivät suostu palaamaan. Siis heidät voidaan palauttaa, jos he suostuvat palautukseen, kuten tuhannet heidän maamiehensä, jos puhutaan esimerkiksi irakilaisista, ovat jo tehneet. Kokoomus ei missään tapauksessa hyväksy tätä esitystä. Miksi emme? No ensinnäkin. Nämä ovat siis ihmisiä, jotka ovat uudelleen ja uudelleen hakeneet Suomesta turvapaikkaa sen jälkeen, kun ovat saaneet kielteisen päätöksen maahanmuuttovirastosta ja oikeuslaitoksesta. Eivät ole suostuneet noudattamaan oikeuslaitoksen antamaa ratkaisua, vaan uudelleen ja uudelleen hakevat turvapaikkaa. Jos me nyt heidän oleskelunsa laillistettaisiin tällaisella könttäratkaisulla, niin me palkitsisimme nämä turvapaikanhakijat, jotka niskoittelevat ja jotka eivät suostu noudattamaan Suomen lakia. Toiseksi, jos me tekisimme tällaisen ratkaisun, mitä vihreät nyt vaativat, niin mihin sen jälkeen tarvitaan koko turvapaikkaprosessia? Jos Suomeen saavat jäädä sekä ne, joilla on perusteet turvapaikalle, että ne, joilla ei ole siihen mitään perustetta, niin mihin me tarvitsemme koko turvapaikkaprosessia, jossa katsotaan, onko ihmisillä peruste saada Suomesta turvapaikka. Koko systeemihän perustuu siihen, että Suomi pakolaispolitiikassaan aivan oikein tarjoaa turvaa ja suojaa ihmisille, jotka sitä tarvitsevat esimerkiksi vainon vuoksi. Mutta systeemi perustuu myös siihen, että ne, joilla ei ole perustetta saada jäädä Suomeen, he palaavat lähtömaihinsa. Kolmanneksi. On ihan selvää, että jos me tämmöisen ratkaisun nyt tekisimme, niin se olisi huomattava vetovoimatekijä
saapua Suomeen hakemaan turvapaikkaa juuri niiden ihmisten kohdalla, jotka tietävät, että heillä ei ole perustetta saada turvapaikkaa. Mutta he tietäisivät, että Suomeen saa jäädä, vaikkei perustetta olisikaan, kunhan kieltäytyy lähtemästä ja jää laittomasti maahan. Sanon vielä, että ymmärrän näitä ihmisiä, enkä lainkaan kadehdi heitä, koska totta kai Suomessa elämä yhdessä maailman parhaasta maasta on aivan erilaista kuin elämä siellä vaikkapa Irakissa. Mutta tällainen menettely, mitä vihreät nyt ajavat, se vie pohjaa pois koko systeemiltä. Lopuksi totean, että aivan eri asia on se, että yksilöllisen harkinnan perusteella voidaan turvapaikanhakijoille, jotka ovat erinomaisen hyvin kotoutuneet, oppineet suomen kielen, hankkineet koulutusta, löytäneet työpaikan, yksilöllisen harkinnan perusteella tällaisille turvapaikanhakijoille voidaan antaa oleskelulupa työnteon perusteella, kuten tänäkin päivänä jo tehdään. Moi!